Yes, yes. Vartti riimit pitkästä aikaa. Ootte sitten messissä. Mikrofoni ja sarkki, rimmaava jantteri, sopi hyvin yhteen niinku viina ja bakteeri. Mua ei pysäytä vihaa jatkaa, sulta ryöstetään uploadit yhtä usein kuin Sivan kassa. Tää on mun niemimaa, sarkastinen penisula, parannan nunna luosta rista penispula. Ne on ensin sulaa vahaa mun käsis, tee fantasiois todellista. Sit dubaa ne alas Tampereen tornihotellista, taas tykittämäs alapää läppää. Mut en se minä oo, mun alapää räppää. Läpä tsekaa viiku ilman lantrinkiin lähtis, tai jäpän pelastaa vaan kiivas absintikänni. On turha ensin tulla kovana vastaan, sit näyttää ku pikku lapselt vääntämäs potalla paskaa. Askel taakse otappa taas vaan, se on sarkki, eli hervannan Tony Montana vastas. Jyy!